Hyvää huomenta. Siellä on näköjään konduktoreilla lakko tänä päivänä. Tänään 31.3. kello 9.24. Joo. Boko Haram siepannut satoja lapsia. Tuokin on vähän huolestuttava. Ennen äsken ne sanoi, että ne on suomalaisen Trump kohautti aborttikommentilla. Mitä? Laittoman abortin tekeviä naisia tulisi rankaista. No ei tietenkään saa. Joo. Mä en ymmärrä, että miten tollaista paskaa saa voi kukaan äänestää. Ei voi ymmärrys riittää. Ensi aukku leimaa kaikki meksikolaiset raiskaajiksi ja sitten kaikki abortin tekijät murhaajiksi. Näin. Ei voi mitään, kaikenlaisia kusipäitä. Jaa, tänään alkaa. Joo. Stup-isku Pirhomäen käräjillä, kun se heitti kokista sen stupin päälle. Joo. Siellä on nyt Studio 5-pitoinen. Jossain akateemisessa kirjakaupassa. Tässä kakkosella Obesity sairaala. Fox. Ja Suomen Wipeout. Joo. Joo, jatketaan.